hyvää päivää. Tähän duunista taas tulos. Vittu, kun se tuo tyröslaatikko tulee vinissöönsä. Piertu. Ai. Oli kova tuuli. Vähän on flunssa vielä tässä ja kylmä tuuli on tänään tullut. Useamman päivän jo tullut niin perkeleesti, että huh. Tuolla tuo tyröslaatikko on mulle tuo... No missä se on? Se on tuolla jossa, niin kuuluu tuo helvetin natina siinä. Mutta ihanpa vitu sama, siinäpä kuuluu. Niin. Tähän pitää nyt alakkosen, no niin... Minä keksin nyt, että mikä on 50 tonnin spesiaali. 50 000 tilaaja spesiaali. Elikkä, jotka ei tiennyt vielä, niin... Ketkä ei tiennyt vielä, niin tota... Niilo 22 tullut sinne Merikarvia jokipäivään. Julkiskalakissa minuakin haastamaan ja tota... Niin tuota... Minun 50 tonnin spesiaali on se, koska minä otan Niilon matkalta. Sitten kun minä menen Merikarvialle itse, niin... Minä otan Niilon lempeillä sitä, niin Niilo tullut minun kyyvissä. Niin... 50 tonnin spesiaali on minä pian siitä lähti, kun minä otan Niilon mukaan, niin laitan live-lähetyksen tieltä Aatosta pienelle. Ja siinä voitte seurailla sitten ihmiset liveinä minun ja Niilon matkaa. Eikös kuulostakin hupee, eikös kuulostakin jännä? Sitä ei monesti oo YouTuben historiassa. Pottukoore ja Niilo 22 liveinä. Autossa matkalla Merikarvia. Jos 50 000 tilanta tullut täyttä, niin tämä toteutuu siihen mennessä. Siihen on toista kuukkata, nyt on 48 000 pieleen, että se on mahdollista suoha. Pistettä ihmiset sanaa nyt kiertämään, että nyt on spesiaalia saatana luvassa. Semmosta, mitä ei monesti näe. Niin se voisi olla sitten se. Hyvä spesiaali semmoinen. Ja. Joku silloin kerran kysyi, että missä videossa kysyikin, niin... Että ei oo... Toivottavasti ei tule norovirus, niin norovirushan oli. Sehän oli meillä se norovirus, mutta vähän ennen vedenmessuja kaikissa oli paitsi mun minussa. Minut se kierti jostain syytä, että vaimossa oli ja kaikissa lapsissa, vanhemmissa ja nuoremmissa. Kaikista pahintahan se, kun niistä pikkulapsia tullut, niin ne oli pitkiä öitä kuule, kun ruppee tota niin yksivuotiasi oksentamaan, niin siinä sopii olla aika, ei siinä kärsi ite nukkua. Koko ajan pitää olla silmätarkkana, että ei tukehu omaa oksentaa. Ja vaimolla oli paskalentti kaarissa ja oksennus. On se kyllä vittumonen taatisen oro, ei sitä voi muuta sanoa. Mutta kuin ihmeen kaupalla, niin se kierti minut. Sitten kun mummotkin tuli, niin... Mummo tuli vähän jeesimään sitten, kun siinä alkoi olla tosiaan, niin... Kaikki oksenteli ja pasko, niin... Mummo tuli jeesimään, niin... Mummo sairastui seuraavana päivänä itse. Ja minä pysyin edelleen. Minä seisoin kuin viimeinen mohikaani. Mohikaani ja näin. Mutta nyt on flunssan poikasta, että mullakin on keuhkot on ihan paskana, nokka vuottaa, hyvää päivää. Ja sitten sitä tuli vaan hommissa oltua taas. Hommissa oltua, että tuota niin. Ei se rahaa kato makaamolla tulee. Makaamolla tulee, että tuota, täytyy tehdä töitä ja hommia. Hommia, että tässä niinku leivän kannassa pysyy. Leffes on nakerittu. Nyt minä menen nimittäin ostamaan sitten työpäivän tuosta, niin käyn ostamassa pizzoja. No vittu jarrutti huuttaa kuin perreijät. Ei oo muuten loppuun kulunut ne jarrut, kun uudet levyt ja palat ja
joka paikassa, mutta ne rupes vinkumaan silloin nuo jarrut tuolla, kun ne vaahetti uusi. Mistä mikä vittu siellä on, kun ne ei aina välillä on semmonen jakso, että ei kuulunut tuota vinkuntaa, mutta sitten alkoi se vinkunta tuossa. Ne on tosiaan uudet levyt ja palat ja nää, niin tuommoista vinkuntaa aina välillä sitten vai mitään. Tämä Mersu on, ei vittu, Mersu on hyvä. Tämä on hyvä Mersulaaja, ei saatana. Vana, tämä on liian uusi tämä Mersu. Tämä on 98 vuoden vuosimalli, niin liian uusi. Pitäisi olla vanahe. Meikä tykkää vanahasta autosta. Paljon parempi kuin uudet romut saatan. Jatkuvan näkyy tullakin pakkasille, kun 30 astetta pakkasta, niin uusia noita romuja tulee tien varsassa. Eivät kestä, kato. Joo. Mitäs sitten? Sitten lähdetään pizzaa, pitää pizzaa käydä ostamassa tuossa ja tänään vaimon kanssa niin elokuva-ilta. Lapset nukkuu, elokuva-ilta siinä vietellään. Ollaan. Sitten mä nussin vaimoa. Annan kunnolla kyrpää vaimolle saa tänään. Kunnolla kyrpää kannikkaa, niin kyllä sitä rupee viikonloppu aukeamaan pikkuhiljaa. Näin se homma etenee. Joo. Ehkä mulla on tässä tämän kummallisempi, siinä nyt oli tärkeimmät, mutta muistakaa, pääpointtina oli tämä 50 tonnin spesiaali. Niilo 22 ja pottukoira, live autolähetys. Mutta ei tässä tämä ihmeempiä, lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.